Moi! Suomi on suosittu omituisista urheilulajeista, kuten eukon kanto, saappaanheitto ja suojuoksu. Ja nämä onkin tosi hauskoja lajeja, kannattaa googlata, mutta tässä videossa mä kerron teille urheilulajeista, joita Suomessa oikeasti harrastetaan. Eli vaikka Suomi ei ole koskaan jalkapallon MM-kisoissa, niin se on tosi suosittua Suomessa ja joka kaupungista löytyy paljon erilaisia jalkapallojoukkueita. Suomen ehdoton suosikkiurheilu on kuitenkin jääkiekko. Siis jopa minä, joka en ole pätkääkään kiinnostunut urheilusta, katon jääkiekon MM-kisat. Jääkiekkoa pelataan jäällä kaukalossa luistellen 6 henkilön joukkueissa ja sitä pelataan mailan kanssa ja tarkoituksena on saada kiekko maaliin. Tämä on todellakin suosittu urheilulaji ja Suomessa on yli 70 000 pelaajaa. Suomi on lähes joka vuonna mitalipeleissä, mutta me ollaan voitettu kultaa vaan 2 kertaa, vuonna 1995 ja 2011. Meillä on jotenkin taipumus aina hävitä todenpaikan tullen, etenkin meidän arkkivihollista Ruotsia vastaan. Ja joka vuosi me tsempataan meidän leijonia ja odotetaan voittoa ja pettymys on todella suuri, kun sitä kultaa ei tuukaan. Ehkä meidän suomalaisten keväinen masennus voi johtua myös tästä. Mutta musta tuntuu, että me ehdottomasti voitetaan vuonna 2018. Suomessa myös SM-liiga on tosi tärkeä, eli kannattaa ehdottomasti käydä katsomassa peliä, jos tuutte Suomeen. Siellä on aina hyvä tunnelma. Vaikka jääkiekko on tosi tärkeä urheilulaji suomalaisille, niin meidän kansallisurheilulaji on kuitenkin pesäpallo, joka muistuttaa amerikkalaista pesäpalloa, mutta se ei ole sitä. Se on Suomessa kehitetty pallopeli ja Suomen 3. suosituin pallopeli. Siinä vastakkain pelaa 2 joukkuetta, josta toinen on sisällä ja toinen ulkona. Sisällä olevat lyö palloa ja yrittää saada juoksuja juoksemalla 3 pesän kautta kotipesään. Ja ulkona olevat pelaajat yrittää polttaa vastakkaista joukkuetta palauttamalla pallon lukkarille. Ja voittaja on se, joka saa enemmän juoksuja. Ja tätä peliä pelataan aina kouluissa. Mäkin olen sitä pelannut, kun olin pieni. Suomalaisesta pesäpallosta on järjestetty myös maailmancup ja yllätys, yllätys, Suomi on voittanut joka kerta. Eli kyllä me edes jossakin urheilulajissa pärjätään. Mä yritän vastata, jos haluatte tietää vielä enemmän pesäpallosta tai jääkiekosta. Mä en todellakaan ole ekspertti näissä urheilulajeissa, mutta yritän. Moikka!